Kaikki työ on oikeastaan paskatyötä. Kesä 2017, safkat ja faktat, shit peli. Grillaa maishi. Paketit auki, nakit mä nautin, breikataan icy. Pirisevänä mä panen se hampaiden väliin ja pala se purasee. Aurinko lämmittää enemmän maapallon kallistuskulmasta johtuen. Kesän lapsi kun on, villiluonteeni on. Kesän lapsi mä oon, poissa huoleni on. Sit mennään! Grillaa nakki. Suoja, keron, 40. UV ei polta pakkiin. Jekki on bulli, siis bullihan tarkoittaa suurta, sen nakki nyt kärtsää. Kesä, loma, ilmaston mukaan. Kestää noin 30 päivää. Kesän lapsi kun on, villiluonteeni on. Kesän lapsi mä oon, poissa huoleni on. Lahkeet on vitu seksikkää. Siellä se meni. Venäjä hyökkää. Karjala takaa. Okei, jos taija niin menee lattialle, niin silloin on panostus. Haista luonto vittu oikeesti. Tulee mun luokse. Mä oon se lämminverinen täältä. Mun kengän kannat uudestaan. Onko vai ikävä niitä itikoita? Hyvä. Vitun saatana helvetti. Parma tulee naamaa. 4D Parmojen armoilla. Sos. Ai, tässä on hyvä zoomia, semmoista millä voi vaan niinku kilometrin päähän toista ilmeisiä vaan zoomaa. Ai niin, tuolla tapahtuu jotain. Mulla on niinku linssisoojus. Niistä pitää koskettaa maailmanympärysmatka. Joo. Muistakaa maailmanympärysmatka kilpailu talvella. Haukataan! Aika taitava! Joku keperytyt. Taija pitää aina jostain, kun se näkee tuollaisen hupparin. Me ollaan käynyt salilla, se on pulipala. Ja se uini, se on pulipulipala. Ja sit kun se koko palapeli, niin se on palapelipala. Tää on looginen. On. Loogista. No niin, pala menee puli. Kenkä. Run. Nyt onkaan meillä hoitohevonen. Nyt kun mä haluaisin laulaa, mutta mä en halua, kun mä kuvaan. Täällä on aika hyvän makuinen nurmi. Antaa balaa. Se ei ole balassa kiinni. Se on paskaratsastaja. Niin, Taija jo nyt paikalle. Haukutaan Taija. Älkää purko mua, kun mä kuvaan. Saatana. Timppa, mielipide, oliko vaikeaa? Ei se iPhone toimittu tässä nyt. Ole smoothie. Älä piirtele. Mutta välillä sitä vaan pitää olla tosi paskaa. Joku keperityty. Limppasauro, 110 mittari näyttää, sen alkaa käyttää. Just tuntuu, että mun kengät vaan luistaa tossa, sitten mä niinku kisoissa oikein lennän kaaressa tossa sille plats. Muna. Sitten sieltä tulee Timppa ja pilaa tän videon. No mitä helvettiä? Vittu, se olikin videolla. Verenkierros, niitä uimassa. Kovaa. Äijä! Satisfaction. Juustohöylä.